Väitöstiedote kirjoitetaan valmiiksi 3 viikkoa ennen väitöstä. Voit halutessasi liittää siihen myös valokuvasi. Mieti, millaisen valokuvan haluat lisätä tiedotteen osaksi. Kuvan ei tarvitse olla väitösasussa otettu, vaan pohdi sitä vaikutelmaa, jonka kuva ja tutkimuksestasi tiedottava teksti yhdessä antavat. Kannattaa myös itse olla aktiivinen siinä, että jaat tiedotetta eteenpäin sosiaalisessa mediassa. Ja voit myös lisäksi kuvata videon, esimerkiksi YouTubeen, jossa kerrot tutkimuksestasi napakasti. Sen linkkiä ja esimerkiksi painavia väittämiä ja lainauksia voi liittää saatteeksi. Muista aihetunnisteet ja kannattaa myös tägätä korkeakouluyhteisö, rahoittajat, kuten apurahasäätiö ja muita asianomaisia sosiaalisen median avauksiin. Timanttisin mahdollinen väitöstiedote on ytimekäs, tarttuva ja selkokielinen. Tiedote ei ole sama kuin väitöskirjasi tiivistelmä. Ajattele asiaa näin. Tiedote kirjoitetaan siksi, että tieto väitöskirjasta ja sen tuloksista saavuttaisi mahdollisimman monia. Tiedote on suunnattu laajalle lukija- tai kuulijakunnalle. Ei myöskään ole epätavallista, että toimittajat kopioivat tiedotteestasi suoraan kappaleita sellaisenaan lehteen. Kirjoita siis niin selväsanaisesti ja puhuttelevasti, että tiedotteesi voisi itsessään olla lehtijuttu. Kiireisen toimittajan, mitä heistä suurin osa on, hänen näkökulmastaan hyvä tiedote on sellainen, jossa kukin kappale kertoo yhden keskeisen asian. Esimerkiksi niin, että tiedotteessa on itsenäinen kappale, jossa kuvataan, miten työ tehtiin, eli menetelmät ja aineisto. Lisäksi siinä on kappale, joka alkaa "Tutkija havaitsi, että", ja se kertoo merkittävimmät tulkinnat tai tulokset ymmärrettävällä kielellä. Voit myös kirjoittaa tiedotteen haastattelumuotoon, niin että osuvimmat kiteytyksesi kirjoitat omaan suuhusi, kuin joku olisi sinua jo haastatellut. Suurin osa haastatelluista miehistä kertoi puhuvansa haasteistaan läheisten ystävien kanssa, joten myytti tuppisuisesta suomalaismiehestä ei ainakaan tässä tutkimuksessa saanut vahvistusta, tutkija kertoo. Monta kertaa toimittaja vielä soittaa tai laittaa sähköpostia ja haastattelee sinua lisää aiheesta. Kaikesta tästä johtuen suosittelen, että olet tietoinen kalenteristasi ennen väitöstä. Kun tiedote saavuttaa median ja instituution verkkosivut, yhteydenottoja voi alkaa sadella. Kontaktointi on palkitsevaa. Saat avata oman tutkimuksesi tuloksia ja näin saavuttaa laajan yleisön huomion tärkeälle aiheelle. Mieti etukäteen, mikä on se ydinviesti, jonka toivot, että kuulijat ja lukijat ympäri maan tai maailman ymmärtävät tutkimuksestasi. Ja niin, tähän valmistautumiseen kannattaa käyttää aikaa, sillä sitä se myös vie. Jätä siis itsellesi ennen väitöstilaisuutta muilta työtehtäviltä reilusti tilaa aikataulusi. Jos ennakoit, että olet tutkinut hyvin tärkeää, mutta heikosti mediaseksikästä aihetta, voi maailmassa kuitenkin tapahtua mitä vaan juuri ennen väitöstäsi, tai kaltaisesi tuore ekspertti halutaan aihetta kommentoimaan. Tai sitten voit itse tehdä aiheestasi esimerkkien ja kokemusmaailmoihin linkittymisen avulla hyvinkin kiinnostavaa. Toimitustyö medioissa on ripeää. Kun toimittaja soittaa, hän voi haluta julkaista uutisen jo samana päivänä. Sinulla on oikeus tarkistaa se, mitä sanomisistasi on suuhusi kirjoitettu. Sinulla ja toimittajalla on kuitenkin todennäköisimmin yhtäläinen tavoite. Tuottaa uutinen, juttu, joka saavuttaa paljon lukijoita ja herättää yhteiskunnallista tai alasi liittyvää dynaamista keskustelua. Toimi siis joustavasti ja ripeästi yhteistyössä toimittajan kanssa. Pyydä häneltä arvio, mihin mennessä hän lähettää sinulle jutun luettavaksi ennen julkaisua ja lupaa ja pidä lupauksesi kommentoida tekstiä ripeästi takaisin. Tässä kiteytetysti vinkkini oivalliseen tiedotteeseen. Otsikoit tarttuvasti. Tiedote on uutinen. Älä siis käytä tiedotteen otsikkona väitöskirjasi otsikkoa, vaan ennemminkin mieti, mitä tutkimuksesi perusteella voit väittää. Esimerkiksi minun väitöskirjani otsikko oli Supportive Communication in Finnish Men's Friendships. Tiedotteen otsikko voisi mieluummin olla tulos, joka saa toimittajan ja lukijan kiinnostumaan, vaikka suomalaiset miehet viestivät toisilleen tukea läheisissä ystävyyssuhteissa. Kun ajattelet, että kirjoitat tiedotteen, ajattele sitä niin, että se olisi juttu, jonka haluaisit ja voisit lukea sellaisenaan lehdestä. Kirjoitusteknisesti se tarkoittaa sitä, että vältä passiivia ja pitkiä lauseita. Käytä mieluiten päälausevetoista puhetta. Vältä lauseen vastikkeita ja ravistele tieteellinen jargon tekstimassastasi. Jos käytät tieteellisiä käsitteitä, avaa ne. Pyri löytämään synonyymejä tai esimerkkejä, joilla voit havainnollistaa kuvaamasi asiaa. Millaiseen todellisuuteen lukijan on helppo samaistua ja mistä itsensä tunnistaa? Tiedotteen sopiva pituus on 1 tai 1,5 A4 aiheesta riippuen. Hyväksy, että joudut oikomaan mutkia ja valitse kärjet, joilla etenet. Edelleen ole selkeä sanainen ja konkreettinen tuloksissasi. Tiedotteessa et voi kaikkea sanoa, mutta asetu lukijan asemaan. Mikä häntä kiinnostaisi kuulla? Käytä häikäilemättömästi tieteen ulkopuolisia ihmisiä apuna
Aivan paras väitökseen liittyvien viestintätehtävien valmistautumisessa on se, että selittää niin sanotuille maallikoille, mistä omassa tutkimuksessa on kysymys. Kun saat vastata heidän jatkokysymyksiinsä, tiedät, mistä tiedotteessa kannattaa kirjoittaa. Muista aiheesi yhteiskunnallinen konteksti. Se lisää tutkimuksen ja siten tiedotteen kiinnostavuutta ja ajankohtaisuutta. Jos uutisissa on juuri ollut jotakin teemaasi liittyvää, voit viitata myös siihen yhtenä tulostesi merkittävyyttä alleviivaavana tekijänä. Mieti siis myös huolella vastaanottoa. Eri yleisöt, eri taustaiset lukijat, erilaiset tulkintamahdollisuudet ja keskustelu, johon tutkimuksesi ottaa osaa. Jotkut aiheet voivat juuri siinä ajallisessa ja yhteiskunnallisessa kontekstissaan olla polttelevia. Kun kirjoitat tiedotteen huolella ja huomioit myös mahdollisia vasta-argumentteja ja kyseenalaistuksia, joita lukijoilla voi olla, olet vahvoilla. Tiedotteeseen liitetään myös yhteystiedot. Ja tässä kannattaa olla harkitsevainen ja pohtia omaa yksityisyyden suojaamista. Eli haluatko, että puhelinnumerosi päätyy verkkoon? Mitä sähköpostia haluat käyttää yhteydenottoihin ja niin edespäin? On kuitenkin tärkeää, että olet hyvin tavoitettavissa, eli mieti sitä kautta, mikä on sopiva määrä tietoa itsestäsi. Ja todella, valmistaudu keskustelemaan sosiaalisessa mediassa ja perinteisessä mediassa tutkimusaiheestasi. Ajatellaan vaikka Twitteriä. Voit twiitata tutkimuksestasi, linkittää verkko-osoitteen, jossa väitöskirjaan pääsee käsiksi, ja mainostaa väitöstilaisuutta. Otathan huomioon, että tarkoituksenmukainen ja kyseisessä viestintäkanavassa kannustettava tapa on olla vuorovaikutuksessa seuraajien kanssa. Eli valmistaudu avaamaan tutkimustasi lisää, vastaamaan muiden twiitteihin ja kysymyksiin sekä osallistumaan aiheesta mahdollisesti käytäviin väittelyihin rakentavasti ja huolella. Julkisen keskustelun ja medianäkyvyyden hyöty esimerkiksi työllistymistä ajatellen on selkeä. Puheenvuoropyyntöjä ja asiantuntijaluentoja, ehkä jopa työtehtäviä voidaan tarjota sen perusteella, että olet aktiivisesti tuonut omaa osaamistasi esiin. Siltä voidaan haastatteluissa kysyä myös muista teemoista kuin tutkimuksestasi. Näin erityisesti audiovisuaaliseen mediaan tähtäävissä haastatteluissa, jossa aikaa vastauksen miettimiseen on luonnollisen vuorovaikutuksen verran. Katso erillinen video aiheesta. Lopuksi vielä vinkki kahden kärpäsen tai tässä tapauksessa kolmen naulaamiseen. Voit hyödyntää tiedotetta myös siihen, kun kirjoitat lektiota, koska olet jo sekä väitöskirjan tiivistelmään että tiedotteeseen kiteyttänyt niitä asioita, joita pidät keskeisenä. Ja sen lisäksi tiedote on optimaalisimmillaan varsin yleistajuinen ja puhutteleva, kuten lektionkin on syytä olla. Katso lisää vinkkejä lektion laatimiseen ja pitämiseen aihetta käsittelevistä videoista.